Moikka, ei tässä kukaan enää puhalla, kun ollaan kohta peri. Haistanut paskaa, jätkä ei joudun korttisajat, siitä mä otan mitään. Mä oon ensi kerralla, saatana niikkeä. Ei vittu, pysäytä tohon. Hei, tuolla on tuo sekakäyttö, joo. Ai vittu, toi jätkä. No. Ei sillä ois mitään kamoimessa. Ei oo. Mä saan se kyllä. Tuu sienessä. No. Hei. Hei! Moro! Moro. Ei vittu, et sä oot vieläkin päässyt yli noista saatana muun muassa satukirjoista. Lukis vaikka 7, siinä pistää jälkeen. Älä se Sippi selitä. Itse oot aivan LSD-artikkelien pauloissa. Aha. Et oo ite päässyt yli. Vittu, lue Hesaria, siinä on jotain järkeä. Politiikkisivuimia. Hippi. Kukas jätkät nyt ihmisiksi siellä takapenkillä? Pistää jotain kesämusaa. Tänne paskaa. Jotain muuta. Ootko seurannut? Vittu sä et seisit siellä. Ootko seurannut niitä matseja ollenkaan? En mä seuraa mitään matsia, mutta seuraa elämän tietämistä. Okei. Ihan perseestä on musta pelit, että ei tuu mitään pistettä. Tiedä yhtään vittu. Tässä sulla on opettaneet tutkimukset ja kirjakaan vittu, nyt vähän rentoa. Kala mainitaan jo muinaisessa Necronomiconissa. Eihän tossa mitään tolkkuu tossa touhussa. Aivan perseestä. Oli miten oli. Mummo tiesi, mummo kirjoitti, pappa kuoli. Missä on ratkaisu? En tiedä. Ehkä se on näissä kirjoissa. Kai säkin rentoutu vähän. Haluatko joku muu polttaa tossa? Tälleen te opitte elämää olemaan vittu. Ei mitään ihme business tää paskaa. Lopeta säkin toi huumauskaman vetäminen. Sulla menee pää ihan huuruun ja sekaisin. Ei ole hyvä. Katsellaan myöhemmin. Mikä sille tulee? Oot sä fine? Mihin sä menet kesken leffaa? Pakko käydä kusella. Älä kuse sinne rantaan, kun ihmiset käy uimassa siellä. Älä nyt jaksa valittaa. Mikä vittu toi on, saatana? Mikä? Nyt tulee läkki tupu, saatana! Perkele! Mikä vittu se oli, saatana? Aavelahti 4. Tulkaa tänne, tilanne päällä. Ei saatana. Perkele! Joko sitä alkaa pojat uskomaan mua? Mummo kirjoitti vaikka kuinka paljon sen jälkeen, kun pappa oli kuollut mystisesti sinne järvelle. Kukaan ei usko. Täällä se kaikki lukee. Täällä. Mummon kirjassa. Perkele! Siellä se on. Nyt se on siellä. Joko te uskotte, saatana? Kuka tänne nyt vielä tulee? Mitäs täällä tapahtuu? Jätti kalaa söi kaveria, se kaveri kuoli. Kala. Kalaa! Kala on tullut. Jätkät hei, tämmönen peli ei vetele. Ette soittele meille harhoissanne.
Meidän kylillä tämmönen peli ei käy. Antakaa olla viimeinen kerta. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Älkää te tappako Kalloa! Kallo ei se tappoo! Se suojelee meitä! Nyt loppu maalaisten vittuilu, tulee turpaa! Juha, mitä helvettiä sä teet? Vene vesille lähetään. Nyt tapetaan kalaa. Mato koukkuun. Kiinni! Narussa vielä se on! Ai saa. Tule! Kala! Sukella perään! Rappaa se saada. Mihin sä menit? Missä sä olet? Juha! Pärjäätkö sä siellä? Kala on tapettu. Nyt lähti. Lähetään helvetti täältä ja polta se kirja. Taidat olla oikeassa. Se on kai parempi, ettei kukaan tiedä tästä. Poltetaan se. Ai